ajattelin kertoa teille tosi tarinan. Tosi elämästä. Mä olin kerran keikkamatkalla, menin pankkiin. Menin pikkunen pankki. Pankkineiti piti rahoja näin kädessä, kun hän laski mulle ne rahat. Hän laski, mä halusin 400 markkaa. Se on 5 20 ja 300. Hän laski näin. 20, 40, 60, 80, 100, eiks niin? 200, 300, 400, antoi rahat mulle. Mä lähdin tyytyväisenä ulos, mutta koska mä en ole nähnyt kenenkään laskemaan rahoja näin, mä ajattelin, että mä tarkastan ne tässä on. Ja mä laskin rahat. 100, 200, 300, 320, 340, 360, 3... Niin. Tätä mä ajattelin. Se oli siinä pikkuinen paikkakunta. Eikö se ole 20, 40, 60, 80, 180, 280, 380, siitä puuttuu 20. Menin välittömästi takaisin, sisään, pankkiin. Ja sanoin tälle viehättävälle nuorelle neidelle, että anteeksi vaan, pikkuvirhe on tullut, tästä puuttuu 20. Ja mikä iso juttu, mutta 20 puuttuu. Hän katsoi mua vihaisesti silmiin ja sanoi, että hän on ollut 20 vuotta töissä tässä pankissa eikä tehnyt yhtään virhettä vielä. Mikä kuulosti aika oudolle, koska se oli noin 20 näköinen. Mutta se otti rahat ja laski, katsokaa. Näette kummaltakin puolta kaikki seteleet. Hän laski 20, 40, 60, 80 ja 100. 200, 300, 400. Silloin mä ajattelin, että okei. Ilmeisesti jotenkin mä oon erehtynyt tai mitä tai en mä oikein tiedä. Mä oon ehkä vähän väsynyt. Sitä voi olla. Mä kysyin kuitenkin, saanko laskea tässä nyt meidän kummankin edessä vielä varmuuden vuoksi tutkia, että tässä on oikein määrä rahaa, koska raha on kuitenkin tärkeä asia. Ja mä laskin. 20, 40, 60, 80... No nyt on 100. Joo, 100, 200... Tässä puuttuu 100. 100, 2, 20, 40, 60, 80... Mä ajattelin, että okei. Outoa. Se tyttö katsoi mua. Ja hän sanoi mulle, että ei sun tarvitse mitään muuta kuin osata laskutekniikkaa. Laskutekniikka on just nimenomaan tää ote. Hän sanoi, että 30 vuoden kokemuksella hän on tän oppinut. 30 vuotta, eikö ollut 20 vuotta vain töissä? Ja mä annoin kuitenkin ollut. Hän laski rahat vielä kerran. 20, 40, 60, 80, 100. 200, 300 ja 400 antoi rahat mulle. Mä silloin lähdin kävelemään kohti ulko-ovea. Mä ajattelin, että asia selvä. Siinä ilmeisesti on, mä en vaan jostain syystä osaa laskea. Tarkistin kuitenkin sinne vielä, että mitä mulla oikein on. Että mulla on 100, 2, 300, 3, 20, 40, 60. Mä en saa enempää kuin 380. Mä en millään 2, 4, 6, 8, 100, 2, 380. Onks tässä enempää kuin 380? Ei oo. Se tyttö vinkkasi mua takaisin ja sanoi, että sun täytyy tehdä tää pikku liike, tämmönen pikkunen liike. Kun tekee sen pikkusen liikkeen, niin katsokaa siellä on rahojen alla piilossa koko ajan se puuttuva 20.